FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä Englanti ei ole vuosien saatossa tullut tunnetuksi vahvana arvokisasuorittajana. Tällä kaudella Harry Kanen loistava vire on saanut maan kannattajien toiveita hieman heräämään, sillä onhan kyseessä yksi Euroopan tämän hetken tehokkaimmista hyökkääjistä. Sunnuntaina Kane loukkasi nilkkaansa ottelussa Bournemouthia vastaan ja hänet jouduttiin ottamaan vaihtoon reilun puolen tunnin pelin jälkeen. Vamman vakavuudesta ei ole vielä tarkkaa tietoa, mutta Tottenham pelkää, että se joutuu tulemaan loppukauden toimeen ilman tähteään. Spursin lisäksi Englannin maajoukkue ja sen kannattajat ovat huolissaan. Brittimediat kuten BBC ja The Guardian tuntuvat kaikki pelkäävän pahinta. Muun muassa Edioista jälkimmäinen kirjoittaa, että vamma todella vaikuttaa olevan niin paha, että Kanen MM-kisat saattavat jäädä väliin. Kane on loukannut samaa nilkkaansa aikaisemminkin. Edellisillä kerroilla hän on ollut sivussa 1-2 kuukautta. Englannin päävalmentaja Gareth Southgate varmasti toivoo, että ainakaan tuota pidempää huilia ei olisi tiedossa tällä kertaa. Maanantaina MM-kisojen alkuun on 94 päivää. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.